Tuusulan murha jutusta. Huomenna kello 14 oikeus antaa päätöksen vankitsemisoikeuden käynnistä. Ja silloin selvii, että onko kysymyksessä kantasuomalainen vai mamu. Oli sitten kantasuomalainen tai mamu, niin tuomion pitää olla kovaa, ei mitään puolustelua, eikä tämmöistä alennusta, jos tekee useita rikoksia yhtä aikaa, niin siitä tuntuvat saavan jonkinlaisen alennuksen. Joo. Että se on ikävä juttu, että naiset ei kohta enää uskalla mennä ulos illalla, kun päälle käydään heti. Ja tämä naisia pitäisi suojella.